microphone. Päivän jännittävi hetki on ohi. Näytti joku tunnistavan melodia. Mä en malta olla kertomatta, hiukan kauhunsekaisia katseitakin oli huomaavina, niin kun tänne asteli. Nimittäin sunnuntaina, kun tämän idean tästä sain, niin uutisissa poliisit käveli selässään tuommoinen samanlainen reppu, ja siellä on konepistoolit nykyään paljakoilla. Entinen opiskelukaupunki, niin mä oon täällä erityisellä lämmöllä, mutta aikoinaan, kun kulin Tammelan toria pitkin illalla kotiin päin, niin poliisit piiritti mut 3 yksikköä. Ja naureskellen sitten totesivat, että kun tilanne selvisi, että joo, että he saivat ilmoituksen, että täällä kävelee mies sinko olalla. Ja silloin mä kannoin kongarumpua olalla. Eli tämmöistä se joskus on, nämä viulukotelot oli ennen, nykyään on kellopelit ja kongarummut. Mutta kauhua aiheutti toki myöskin tämä otsikko siinä mielessä, että näin varsinaissuomalaisesti sanoen, se tuli aika nopeasti tämä, ja mä olin jotenkin kuvitellut, että mä puhun täällä salaisista agenteista, ja sitten mä luin tuon loppuosan, ja mä meinasin painaa pyydä apua-nappia. Mutta taas malttia, hetken pohdinta jotenkin niin kuin rauhoitti tilanteen, ja mä rupesin kelaamaan näitä kaikkia lapepäiviä, mitä mä oon itse kyllä pitkälle seurannut striimattuna, mikä on ollut todella hyvä mahdollisuus, se on toiminut hyvin, niin kaikki oikeastaan osaltaan vastaa tähän kysymykseen. Niin kuin mä ajattelen, että se on laaja kokonaisuus. Tänään mä puhun siis salaisista agenteista enemmän, mutta mun lempi jotenkin lupaus, meidän lupa auttaa palvelulupauksissa on se, että muutetaan palveluasennetta. On lupa auttaa. Katsotaan. Ja tähän otsikon alaosaan sen takia mä haluan näyttää teille ensin lyhyet videot. Kuuluu hyvin, mutta kuvaa ei enää. Arsa Sarvilehto, Virtanen Koski. Lauri Koskela täällä, hei. Kuunnellaan tää tilanne. Mä yritin tuolta netistä etsiä jotain numeroa, mihin soittaa, mutta mä en löytänyt mitään muuta kuin tän. Mulla on tuolla tommonen pieni vauva, joka on nyt valvottanut mua 3 viikkoa. Ja mä alan ole aika poikki. Ja mä tarttisin apua. Tuntuu, että koko maailma kaatuu päälle. Mistäköhän semmoista apua voisi saada ja mitäköhän se voisi olla? Kun mä en jaksa enää. Oh, hiljaa! Anteeksi, en mä sulle. Sitä. Joskus radio on mediana varsin tehokas. Tässä on sitten yksi vaihtoehto. Valitettavasti just vauvajutut ei kuulu mun tehtävällä kuvaan. En oikein osaa ohjata sua mihinkään muuallekaan, mutta löytyisiköhän sieltä netistä joku muu numero? Tsemppiä, hei. On olemassa toinenkin tapa toimia. Tämmöinen väsymys ja kotiin tarvittava apu eivät valitettavasti riitä näiden meidän palvelujen saamiseen. Eli tilanteen pitäisi olla aika lailla vakavampi. Sun kannattaisi varmaan ottaa yhteyttä hyvinvointitoimialan avoimen perhetyön kodissa tapahtuvan perhetyön yksikköön. Niillä on soittoaika huomenna 9:00 ja numero on 121 212.
Siitä käynnistyy sitten sosiaalihuoltolain mukainen palvelutarpeen arvioinnin prosessi. Se kestää 3 kuukautta ja sitten päätetään varsinaisesta palvelusta. Että soittele huomenna sinne sitten. Tai oltaisiko me LAPE-hankkeessa päästy jo kohti tällaista tilannetta? Olipa hyvä, että soitit. Minä järjestän teille heti jotain apua. Sovitanko aika vaikka huomiseksi ja meillä tulee joku käymään? Kiitos. Kaikki järjestyy. Hei. Joo, tässä oli Turun kaupunginteatterista meidän lupa auttaa productionin filmissä näyttelijät esiintymässä, mutta musta jotenkin se ensimmäinen, missä ei ollut kuvaa, niin se oli tosi vaikuttava. Että käännetään asiat nurin niskoin, niin kuin lupa auttaa hankkeessakin tehtiin. Me ajateltiin, että mistä me löydettäisiin tämmöinen 5. kolonna, joku voimakas joukko sieltä meidän rakenteiden sisältä, joka voisi ikään kuin olla semmoinen vastavoima, positiivinen vastavoima, ei niinkään, niin kuin mä ajattelen näissä varsin sotaisessa 5. kolonna määrittelyssä, jossa se on niin kuin, ikään kuin semmoinen ulkoista vihollista vastaavaa, mä ajattelen tämän positiivisen muutoksen aikaansaamiseksi. Ja silloin lähdettiin miettimään, että hei, salaisia agentteja, ja sitten siihen liittyy myöskin ihmevideot, joita tänään muuten laskin, että niitä on julkaistu 25 kappaletta erilaista hyvää mallia. Käykää lupaauttaa.fi-sivustolla. Mä ajattelen, että jotenkin meidän hankkeessa on ollut koko ajan läsnä semmoinen, että on kiva vähän ravistella ja kääntää asioita, miettiä niitä toisinpäin. Tässä oli jotenkin tämmöinen salaisiin agentteihin liittyvä ajatus, että hiljainen enemmistö, joka valitettavasti tiedetään esimerkiksi koulukiusaamisesta, niin mahdollistaa tai ei mahdollistaa muutosta. Ja me ajateltiin, että okei, otetaan se hiljaisen enemmistön ääni positiivisella tavalla käyttöön. Ja sitten mä ajattelin, että meillä on niin kuin valtava sivistys-, sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten joukko, jotka ovat todella motivoituneita, mutta että onko heillä siinä arjessaan niin kuin semmoista todellista boostia ja mahdollisuutta toteuttaa kaikkea sitä, niin jotenkin tämäkin ajatus kutkutti, että semmoinen pieni motivaatiopuusti siihen perustyön lisäksi. Tästä lähdettiin liikkeelle. Tietämättä oikeastaan itsekään sen enempää. Vapaaehtoisia. Mä ajattelen, että nyt päästään tuohon niin kuin jotenkin otsikon juureen sillä lailla vahvasti kiinni, että mä löysin siitä 2 lempitermiä. Vapaaehtoistyö ja vallankumous. Ja tätä oli salaisten agenttien kanssa lähteminen liikkeelle. Eli vapaaehtoisia lähdettiin rekrytoimaan. Kutsunnat järjestettiin sähköisiä välineitä hyödyntäen, sosiaalista mediaa, pirteitä, raikasta viestintää, puhuttelevaa viestintää, mutta sitten myöskin perinteisesti jalkautta. Ja tuossa on nyt yksi esimerkki. Me jaettiin tämmöisiä käyntikortteja, ja niitä sitten kyllä löytyy ympäri Varsinais-Suomeen, niin kuin Turkua. Tuossa on esimerkiksi Perhetalo Heidekkenin Vauvanvaalta. Pongasin semmoisen jostain yliopiston hissiltä ehkä, ja taitaa olla jonkun kenkäänkin semmoinen sujahtanut. Meidän rekrytointi tuotti hyvin nopeasti tulosta. Otettiin myöskin vapaaehtoiset salaiset agentit mukaan rekrytoimaan lisää. Ja me saatiin 268 salaista agenttia hyvin nopeasti joukkoon. Yksi mielenkiintoinen pointti tähän liittyy vielä se, että me ilmoitettiin aika nopeasti, että nyt rekrytointi päättyy. Että jos haluat mukaan, niin nyt on viimeiset hetket. Eli me ei haalitakaan enempää. Ja tässä on musta yksi semmoinen vapaaehtoistyön keskeinen asia, että kun ihminen ilmaisee halunsa, että mä haluan tulla mukaan, hänet pitää ottaa mukaan, toivottaa mukaan niin kuin henkilökohtaisesti. Ja tässä on myöskin esimerkki siitä viestinnästä, leikittelevästä viestinnästä tavallaan, mitä me tehtiin agenttien kanssa. Jokainen sai oman agenttinumeronsa. Ja mun on pakko kertoa, että tuliko tilauksesta. Tulin tänne Tampereelle, niin olikohan se ollut agentti 57 soittaa mulle puhelimella tänne päin ajaessa ja sanoi, että voin mä nyt ilmoittaa, että mikä mä olen nimeltänikin. Mutta hän oli siis korkeassa tehtävässä
yhdessä lastensuojelun järjestössä. Tunsin hänet kyllä sitten, mutta niin kuin agenttinumeroilla me pelattiin ja hänellä oli niin kuin nimenomaan siihen liittyvää, että on ollut mukava olla mukana ja tehdä asioita. Tässä on sitä samaa ikään kuin leikittelevää viestintää, mitä myöskin tehtiin. Ja siitä on kyllä ihmiset kiinnostunut. Tämä on tavallaan yksi tapa mun mielestä motivoida ja saada ihmisiä mukaan. Mutta tietenkään se ei ole itseisarvo, että me saadaan vaan mukaan valtava määrä ihmisiä. Heille pitää olla myöskin tarjota sitten joku tehtävä. Pääsääntöisesti ne on ollut erilaisia ikään kuin sähköisissä kyselyissä tai työryhmien valmistelussa, niin heidän mielipiteisen kartoitusta ajatusten ja se, ne on nimenomaan tehty esimerkiksi Webropol-kyselyyn. Tuolla on yksi esimerkki salaisesta tehtävästä. Todella niin kuin osaavaa porukkaa, jos ajatellaan sitä salaisten agenttien profiilia, niin kuin vapaaehtoistyössä yleensäkin, niin ikähaarukka on laaja. Siellä on opiskelijoista eläkeläisiin, mutta poikkeuksellista, mä nyt sanon ehkä sen verran, että mä oon siis työskennellyt yli 15 vuotta Pelastakalapsissa tukihenkilö- ja tukiperhetoiminnan piirissä, tunnen sitä kautta vapaaehtoistoiminnan varsin hyvin, niin mä ajattelen, että tässä joukkiossa hyvin poikkeavaa oli se, että siellä oli tosi korkeata niin kuin alan ammattilaisjoukkoa ja heidän jotenkin heittäytymisensä siihen vapaaehtoistyöhön, niin se oli todella lupaavaa. Mutta me ollaan myös järjestetty ihan kasvokkain kohtaamisia, missä on vaikkapa määritelty, että mitä tarpeita heidän agenttien mielestä tässä LAPE-muutoksessa pitäisi huomioida. On ollut koulutuksissa mukana ihmisiä, niin kuin sanoin jo rekrytoinnissakin. Ja ehkä tässä vaiheessa sanon, että se puute, mikä meillä on ollut, niin on ollut tämän valtavan reservin vielä parempi hyödyntäminen. Eli tämä on kuitenkin ollut pilotti, missä me ollaan kokeiltu, että saadaanko me ihmisiä mukaan, lähtevätkö he tekemään ihan työtäkin aiheuttavia. Eli ne kyselyt on ollut aika raskaita, pitkiäkin, se on vaatinut aikaa ja sitoutumista. Mutta se tulos on ollut, että meillä on tosi hieno tämmöinen liike, mikä ikään kuin kutsumalla lähtee mukaan. Ja tätä kannattaa niin kuin muistaa tulevaisuuden vaikka LAPE-akatemioiden kehittämistyössä. Mutta meillä se on jäänyt kuitenkin pikkasen niin kuin sivutyöksi, pilotiksi siinä mielessä, että mä ajattelin, että paljon olisi ollut vielä niin kuin hyödynnettävää heidän kanssa. Ja mä ajattelin, jotenkin tuli mieleen, että agenttitehtävissä toi itänaapuri aina ja joku sanoi ne 3 V:tä, mutta mä pyörittelin, että viestintä. Tämä on semmoinen, mitä jotenkin mä oon ehkä itse roolittunut semmoiseksi, että työkaverit alkaa vähän olla jo kyllästyneitä, kun koko ajan korostaa sitä viestintää, mutta siinä on meidän mahdollisuuksia paljon, hyödyntämättömiä mahdollisuuksia. Sosiaalinen media, sähköiset työvälineet, siellä ikään kuin koko ajan sen tekemisen viestiminen. Ja mä ajattelin, että tässä on 2 esimerkkiä siitä, että kun sitä tehdään määrätietoisesti, rohkeen räväkästikin, me ollaan otettu se linja. Joku muu voi tehdä toisen valinnan, mutta pitää olla joku oma linja. Ja sitä kun toteutetaan, sitä tehdään laajasti, niin mä ajattelin, että se alkaa tuottaa pikkuhiljaa tulosta. Tässä on meidän nyt sitten vähän tämmöistä niin kuin Secret Service-tiimiä, mikä tässä matkan varrella on mukaan tulleet. Vielä kun mietin tulevaisuutta, niin myöskin tuossa matkalla pohdin, että mä kovasti toivoisin, että tämä 268 varsinaissuomalaisen pääosin joukko ei jäisi tähän ja hyödyntämättä jatkossa, vaan me voitaisiin ihan oikeasti valmistella semmoisia sähköisiä alustoja, työvälineitä, missä he voisivat jatkossakin olla mukana. Sinne voitaisiin laatia erilaisia profiililistoja, joista sä voit myöskin hyödyntää. Samalla lailla, kun täällä on näitä verkostoja, niin eikö me saataisiin näistä salaisistakin agenteista koottua semmoinen oma verkostojoukkonsa, jota voisi kutsua tehtäviin. Ja tässä mä ajattelen, on semmoinen tulevaisuuden ajatus, mikä kannattaa hyödyntää. Tämä joukko olisi varmasti koko Suomen kattavuudessaan saataisiin semmoinen osaajajoukko, kun heitä vähän niin kuin pidettäisiin mukana, niin saataisiin lisää potkua meininkiin. No, tämä on osallisuuden keino myöskin vahvasti.
Ja tässä nyt on tuolta vähän sitten ääripäästä esimerkit, mutta itse olen tällä hetkellä mieltynyt siihen, että me ei niin paljon saatu lapsia ja nuoria salaisiksi agenteiksi kuin me oltaisiin haluttu. Niitäkin toki muutamia siellä oli, mutta ihan viimeisenpänä pilottina, niin kuin mä tiedän, että tämä väki täällä ajattelee samoin, että eihän tässä nyt vielä mitään jarrutella, vaan tehdään vielä hauskoja pilotteja ja rohkeita kokeiluja. Ja me kokeillaan nyt, itse asiassa tällä hetkellä on käynnistymässä tämmöinen skidiagenttien ryhmä, johon on valikoitunut yksi päiväkodin eskariryhmä ja sitten 4-5-vuotiaiden ryhmä, joille me lähetetään viikoittain joku tämmöinen lapeaiheinen kysymys. He saavat sitä kommentoida sen viikon ajan, ryhmän opettaja lähettää ne meille ja me perustetaan tämmöinen skidiagentti Twitter-tili, missä niitä sitten on lukemassa. Että tässähän on jo äkkiseltään katsoen 200 seuraajaa, että olkaa kanavalla. Eli skidiagentit on musta semmoinen mainio, ehkä semmoinen visio vielä, mitä tässä sitten salaisiin agentteihin liitetään. Mutta tämmöinen kuvaus meidän yhdestä pilotista. Kiitoksia. No niin, ihana salaiset agentit. Noin, onko Samille kysymyksiä? Lisää tuommoista. Se oli vaan ihana kommentti, joo. Ilahduttava uusi tapa osallistaa, eli kutsua osallisuuteen. Et tosi tekee kyllä suuren vaikutuksen. Kiitos. Niin ne on tehnyt meihinkin. Sehän tässä vapaaehtoistyössä on jotenkin musta kaikkein hienointa, että ammattilaisena saa niitä kokemuksia, että jos näkisitte mun paidan alle, niin siellä on muutama karva tällä hetkellä pystyssä. Eli se vapaaehtoistyön voima, se on vaikuttava.